Räikkönen ohittaa Giancarlo Fisichellon. Kimi, onneksi loistavasta urasta. Nyt uutta kohti. Sen mä tiedän kokemuksesta, ettei tuu ole tylsää. Tekemistä riittää ja aina voi mennä ajamaan jotain sit, jos tekee mieltä. Sä oot täydellinen esimerkki siitä. Sä oot aina uskonut ittees. Sä oot tehnyt kovasti töitä. Sulla on ollut intohimoa rakkaus sun lajiin kohtaan. Itse mä oon ylpeä susta. 17 lähtöruudusta moottorivaihdon jälkeen. Sieltä tulee tuo. Räikkönen tämän kilpailun voitto, ja olihan se makea voitto. Sen näkee näistä tuuletuksista myöskin. Kiitos Kimi kaikista näistä vuosista, kun ollaan saatu seurata sun ajamista radalla, ja kaikkia hyvää eläkepäiville. Sä oot huikea ukko, sä oot tehnyt huikean uran. Iso kiitos kaikesta. Vietä kunnon laatuaikaa perheen kanssa. Veikkaan, että siihen liittyy kuitenkin motorsporttia. Räikkönen ottaa se, mikä hänelle kuuluu, ja siirtyy MM-sarjan kärkeen. Täältä tulee numero uno. Kiitos muistoista ja kokemuksista, joita me ja koko Suomen kansa ollaan saatu kokea äijän kautta. Ei muuta kuin hattu päästä ja uutta kohti. Maailmanmestari aina maailmanmestari. Sieltä tulee Räikkönen ruutulipulle ja voittaa! Se, mitä ei pitänyt olla mahdollista tapahtua, tapahtui tänään lokakuisena helteisenä päivänä Brasilian São Paulossa. Kimi Räikkönen, kaikkien aikojen kolmas suomalainen Formula 1:n maailmanmestari. Multa on varmaan 1000 kertaa kysytty, että minkälainen ukko se Kimi on, niin aina on sanonut ihan helvetin hyvä äijä. Kiitos Kimi loistavista elämyksistä vuosien varrella. Loistavaa on se, että oot tehnyt kaikki omana itsenäsi, omalla tyylillä. Ei ole paljon kuvia kumarreltu ja on annettu vaan palaa. Kiitos Kimi kaikesta ja tsemppiä tuleva. Tuu käymään joskus Pempöölessä. Jossain kohtaa on hienoa lopettaakin ja hypätä eläkkeelle. Tervetuloa tänne nautiskelemaan. Voi tehdä jotain muutakin välillä kuin istuskella autossa. Onneksi olkoon Kimille hienosta urasta. Se on varmasti ollut aikamoista taistelua alusta loppuun, mutta nyt on sitten aika mennä eläkkeelle. Kärkeen! Kimi Paalulle! Kimi Paalulle! Kimi Räikkönen ottaa paalupaikan! Kimi on jumala! Kiitos, Kimi. Kiitos kaikista hienosta, upeasta hetkistä ja muistoista ja kaikkia hyvää teidän perheelle. Tsemppi. Se on siinä! 21. voitto Räikkösellä! Kaikkien aikojen voittaja suomalainen Formula 1 kuljettajista! Kiitos Kimi mahtavasta urasta ja tsemppiä jatkoon. Mitä mun pitää sanoa? Kiitos Kimi! Kiitos Kimi. Kiitos kaikista näistä vuosista. Näin mitään.